Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuo Matti Vanhanen vastaus eduskunnan puhemiehen oli tähän Sanna Marin ehdotukseen aika selkeä, että mitään vähemmistöhallitusta, yhden puolueen vähemmistöhallitusta ei tarvita, vaan eduskunta on heti täysvaltainen, kun ne vaalit on pidetty ja siellä on toimitusministeriö, jatkaa tämä edellinen hallitus, että ilmeisesti Sanna Marin ei arvosta omaa hallitusta, että se ei pysty toimimaan. Tämä on aika naurettava tilanne. Mutta Vanhanen sanoi, että mieluummin sitten semmoinen hallitus, jossa on kaikki puolueet, keskeiset puolueet esillä. Koska tästä NATO-kysymyksestä se oli, taisi olla 128 kansanedustajaa, jotka äänesti sen puolesta. Ja siitä on niin suuri yksimielisyys, että ei siinä pitäisi olla minkäänlaista ongelmaa sen asian hoitamisessa. Ja Suomessa on vanhastaan koettu juuri se, että täällä on monipuoluejärjestelmä. Nyt tässä on ensimmäistä kertaa jollakin vivulla ehdotetaan yksipuoluejärjestelmää, ainakin joksikin aikaa. Ja minun mielestäni se ei ole sattuma. Sanna Marinin mieli on nyt siellä kulttijohtajan ajatusmaailmassa, jossa koko ajan se velloo vallan ja täydellisen vallan saaminen. Ja hän pyrkii siihen, että nämä hänen kannattajansakaan, niillä ei ole omaa identiteettiä, vaan Sannan identiteetti. Hän arvioi näitä ihmisiä, miten ne suhtautuu häneen, eikä ollenkaan sillä lailla, mitä ne ihmiset ja mikä niiden todelliset tarpeet on. Näin ainakin kulttijohtajille yleensä käy. Ja kaikki merkit viittaa siitä, että Sannasta on tulossa, ellei ole tullutkin hyvin vakavasti, kulttijohtaja, joka käyttää uskonnollista terminologiaa, tämmöistä kulttiterminologiaa. On valo ja on pimeys. Ne, jotka ei ole Sannan joukossa, ovat pimeyden joukoissa. Ajatelkaa, tämmöistä voidaan Suomessa politiikassa käyttää ihan vakavasti. Kyllä me olemme aika kaukana Sannan kanssa mistään demokratiasta valitettavasti. Ja nyt 2.4. sinä voit pysäyttää tämän Sannan ennustaman ja haluaman kehityksen. Äänestäpä silloin niitä, joilla on oikeasti huoli Suomen kansan kohtalosta, jotka oikeasti kannattavat demokratiaa. Ja toivotaan, että me saadaan semmoinen hallitus, jossa on monta puoluetta, jotka todella haluavat ajaa tämän kansan parasta. Kiitos teille paljon. Hei hei!